No niin, tervetuloa mukaan. Tänään me syvennytään Robert Kiyosakin todelliseen klassikkoon, eli kirjaan Rikas isä, köyhä isä. Ja nyt kannattaa olla tarkkana, koska me aiotaan purkaa auki ne ihan ydinperiaatteet, jotka on muuttanut miljoonien ihmisten tavan ajatella rahasta ja jotka saattaa hyvinkin muuttaa myös sun ajattelua. Kaiken ytimessä on itse asiassa tosi perustavanlaatuinen konflikti. Eli kuvittelepa nuori Robert Kiyosaki, joka saa neuvoja rahasta kahdelta eri isähahmoltaan. Ja nämä neuvot ovat siis aivan täysin päinvastaisia. Toisella puolella on hänen oma isänsä, korkeasti koulutettu, mutta köyhä. Ja sitten toisella puolella taas hänen parhaan ystävänsä, menestynyt yrittäjäisä, eli rikas isä. Tämä jatkuva ristiriita ei ollut pelkästään hämmentävää, se oli ihan täydellinen herätys. Kiyosakin oli pakko alkaa kyseenalaistamaan ihan kaiken, mitä hänelle oli rahasta opetettu. Hänen oli pakko ajatella itse, ei vaan niellä annettuna kaikkia neuvoja ja lopulta valita ihan oma polkunsa. No, tämä tarina alkaa, kun 9-vuotias Kiyosaki oli jo ihan turhautunut siihen, että hänet jätettiin aina ulkopuolelle. Joten hän teki aika rohkean päätöksen. Hän ja hänen ystävänsä Mike marssivat Miken menestyneen isän eli rikkaan isän puheille ja esittivät ihan suoraan pyynnön. Opeta meidät tekemään rahaa. Rikkaan isän ensimmäinen oppitunti ei sitten ollutkaan mikään luento, vaan työtarjous. Pojat päätyvät siis pölyttämään säilykepurkkeja hänen kaupassaan 3 tuntia joka lauantai. Ja palkka? Uskomatonta kyllä, vain 10 senttiä tunnilta. Mutta he olivat innoissaan ja tarttumat tilaisuuteen, koska he odottivat, että nyt paljastuu rikastumisen salaisuudet. No, viikkoja kului ja se innostus alkoi haihtua ja muuttua ihan polttavaksi turhautumiseksi. 30 senttiä viikossa tuntui orjuudelta, eikä sitä luvattua opetusta näkynyt missään. Lopulta nuoren Kiyosakin mitta tuli täyteen. Hän marssi rikkaan isän eteen ja syytti tätä ihan suoraan huijariksi. Ja juuri sillä hetkellä rikas isä paljasti sen todellisen oppitunnin. Tämä kokemus, se kova työ pienellä palkalla, joka herätti turhautumista ja halun saada lisää, oli itse asiassa pienoisversio oravan pyörästä. Siis siitä ansasta, johon suurin osa aikuisten jää jumiin koko elämänsä. Ja tämä johdattaakin meidät kirjan ehkä kuuluisimpaan opetukseen. Tämä on se ihan perustavanlaatuinen ajattelutapan muutos, joka erottaa rikkaat kaikista muista. Ei ole kyse siitä, että tekisi kovemmin töitä, vaan siitä, että saa rahan tekemään työtä sun puolesta. No, tästä herääkin se kaikkein tärkein kysymys, joka johdattaa meidät koko kirjan mullistavimpaan ideaan. Miten tämä periaate oikein muutetaan käytännöksi? Miten ihmeessä siirrytään rahan orjasta sen isännäksi? Vastaus piilee tässä. Se on yksinkertainen, mutta äärimmäisen voimakas määritelmä. Rikas isä karsii kaiken monimutkaisen talousjargonin pois. Hänelle varallisuuserä on kristallin kirkkaasti mitä tahansa, mikä laittaa rahaa sun taskuun. Ei sen monimutkaisempaa. Tämä on se ensimmäinen avain taloudelliseen lukutaitoon. Tämä kuvaa täydellisesti sen, mihin rikkaat keskittyvät. He eivät siis kerää palkkaa, vaan he rakentavat järjestelmällisesti varallisuusaserien salkkua, osakkeita, vuokrakiinteistöjä, yrityksiä, ihan mitä tahansa, mikä tuottaa jatkuvaa kassavirtaa. Heidän tavoitteenaan on, että tämä passiivinen tulo kasvaa koko ajan. Sitten on tietysti se kolikon kääntöpuoli, velat eli vastuut. Ja määritelmä on ihan yhtä yksinkertainen, mutta aika armoton. Velka on mitä tahansa, mikä ottaa rahaa sun taskusta, joka kuukausi vuodesta toiseen. Tämän yksinkertaisen eron ymmärtäminen on ihan ratkaisevan tärkeää. Ja tässä piilee se ratkaiseva ero. Köyhät ja keskiluokka käyttävät rahansa velkoihin, joita he luulevat varallisuuserikseen, siis asioihin, jotka jatkuvasti syövät heidän varallisuuttaan. Tämä sekaantuminen on usein se suurin yksittäinen syy ihmisten taloudellisiin vaikeuksiin. Ja tästä päästäänkin kirjan ehkä kaikkein kiistanalaisimpaan väitteeseen. Sun kotisi ei ole varallisuuserä. Vaikka meille on opetettu, että se on elämän suurin sijoitus, Kiyosakin mukaan se on useimmille ihmisille se suurin velka. Miksikö? No mietipä hetki. Se vie rahaa sun taskusta joka kuukausi asuntolainan, verojen, vakuutusten ja ylläpiton muodossa. Se ei tuo rahaa sisään, vaan se nimenomaan vie sitä ulos. Nyt on hyvä hetki pysähtyä ja miettiä. Kun katsot ihan rehellisesti omaa talouttasi, niin kumpaan sarakkeeseen sun rahasi todella virtaavat? Kasatko sä varallisuusasetteja, jotka tuottavat tuloja, vai velkoja, jotka syövät niitä? Vastaus tähän kysymykseen määrittelee sun taloudellisen tulevaisuuden. Mutta mistä se tulo sitten oikein tulee? No, tähän Kiyosaki esittelee kassavirtakvadrantin.
Se on sellainen ajatusmalli, joka auttaa ymmärtämään koko taloudellista maailmaa. Se jakaa ihmiset 4 eri ryhmään, sen perusteella mistä heidän tulonsa pääasiassa tulevat. Käydäänpäs nämä 4 kvadranttia läpi. Ensin on P, eli palkansaajat. Heille tärkeintä on turvallisuus, vakaa työ ja säännöllinen palkka. Sitten on Y, eli yksityisyrittäjät tai asiantuntijat. Heitä taas ajaa itsenäisyys, he haluavat olla omia pomojaan. Sitten oikealla puolella ovat O, eli omistajat, jotka rakentavat suuria järjestelmiä ja yrityksiä, jotka toimivat ilman heitä. Ja lopuksi S, sijoittajat, joita motivoi vapaus, heidän rahansa tekee kaiken työn. Kuten huomaat, jokaisen kvadrantin ytimessä on ihan eri arvo. Tässä on se iso jako. Kvadrantin vasemmalla puolella palkansaajat ja yrittäjät, ihmiset vaihtavat aikaansa rahaan. Jos he lakkaavat tekemästä töitä, myös raha lakkaa tulemasta. He ovat siinä oravan pyörässä. Mutta oikealla puolella omistajat ja sijoittajat, ihmiset omistavat järjestelmiä ja sijoituksia, jotka tuottavat tuloja passiivisesti. Todellinen tie taloudelliseen vapauteen on siirtyä vasemmalta oikealle. Mikä se lopullinen päämäärä sitten on? Se ei ole miljoonien omistaminen pankkitilillä. Ei. Todellinen taloudellinen vapaus saavutetaan sinä hetkenä, kun sun passiivinen tulosi varallisuuseristä ylittää sun kuukausittaiset menosi. Sillä hetkellä sun ei enää tarvitse tehdä töitä elääksesi. Silloin sä olet todella vapaa. Mutta tämä siirtymä ei ole pelkästään tekninen. Se on ennen kaikkea henkinen juttu. Kiyosaki painottaa, että se suurin este matkalla vaurauteen ei ole taloudellisen tiedon puute. Se on itseluottamuksen puute, pelko ja epäilys. Oman mielen hallinta on paljon tärkeämpää kuin numeroiden pyörittely. Joten miten tälle polulle sitten lähdetään? Kiyosaki muistuttaa meitä 3 todella voimakkaasta työkalusta, jotka meillä kaikilla on jo käytössä. Ensinnäkin sun mielesi. Se on sun suurin voimavarasi, joten sijoita omaan taloudelliseen koulutukseeni. Toiseksi sun aikasi. Käytä sitä viisaasti oppimiseen ja rakentamiseen. Ja 3. sun valintasi. Jokainen päivittäinen päätös muovaa sun kohtaloosi. Ja tähän ajatukseen päätetään tämä katsaus. Se on aika provosoiva kysymys, joka pakottaa meidät katsomaan peiliin. Jokainen ostos, jokainen säästetty tai sijoitettu euro on valinta. Se on äänestys sen puolesta, millaisen taloudellisen tulevaisuuden sä haluat rakentaa. Joten valinta on sinun.